Se alkoi siinä. Tosi. Tää ei kuitenkaan ole YouTubea. Eli siis tosiaan me ajateltiin alkaa yhdessä. Eli mä oon Peku, tässä on Osku. Me aloitin alkaa kuvaa YouTubeen yhteistä vlogikanavaa, johon me kuvaamme haasteita. Sitten jotain kokkailua, jotain showta, pelleilyä, ihan mitä vaan. Häkkäsempää, en tiedä. Jotain. Nyt joku kaipaa mua. Tonne alas vois kommentoida niinku ehdotuksia, mitä te haluatte meiltä. Me yritän antaa teille kaikki, mitä me voidaan antaa. Kuitenkin. Ja tälleen. Niin mulla on siis pariskunta. Et se ei niinku jäänyt tässä niinku varmaan epäselvästi, tai varmaan jäi, en mä tiedä. No kuitenkin, me kerrotaan itsestämme 5 faktaa loppuun. Ja Osku saa aloittaa nyt innokkaasti tässä vieressäni. Joo, siis eli mun nimi on Oskari ja mä oon 98 eli 16-vuotias ja marraskuun 9. päivä 17 eli ihan kohta. Ja. Käyn koulua Hämeenlinnan koulutuskeskus Tavastiassa parturikampaajapuolta ja Kehtais mä kerton mun harrastusta? Kerro vaan. Joo, siis oikeesti mä harrastan niinku ratsastusta vielä vähän aikaa ja agilityä vielä käyn 1 kerran harkoissa ja sit se on niinku moikka. Enkä muuta. Tee. Rakastan Mun vuoro. Joo. Eli tosiaan mä oon Benjamin. Mä olen 18-vuotias, eli 97. Mä asun Somerolla, harva tietää. En mä tiedä, varmaan ketään ei tiedä, kun on random paikka. Sitten mä käyn Salonseudun ammattiopistoa, sieltä kokkialaa. Sitten mä harrastan lätkää, ainakin tällä hetkellä. Ja varmaan jatkossakin. Siitä on sulla 5 faktaa, jos mä nyt osaan oikein laskea. Nää. Mut siis me varmaan nähdään sit niinku seuraavan videon parissa, jos me ollaan kupsaudettu ennen sitä. Mikä voi olla hyvin mahdollista. Koska me ollaan nyt tylsiä ihmisiä, kuulkaa siellä, niin toisella puolella kameraa melkein. Jostain. En tiedä. Ja näin, että tää taisi olla sit vähän niinku tässä, että näkemiin. Kestä meitä.